No moi, Anna täällä, sun artisti, äänikoutssi ja musaope. Sori hei, tämän viikon video on vähän myöhässä, kun on ollut matkustamassa, mutta hyvää kannattaa odottaa, tai siis ainakin tämän videon osalta hirveästi olette suositelleet tällaista nuorta taiteilijaa kuin, venäjänkieliset ystäväni, auttakaa minua, lausutaanko hänen nimensä Diana Ankudinova. Diana Ankudinova. Korjatkaa mua tuolla alhaalla. Mutta ilmeisesti hän on ilmiö, ainakin Venäjällä, minulle uusi tuttavuus. Videossa näyttää lukevan 15-vuotias. Onko Moskovasta? Eiköhän aloiteta. Hui, kuka täältä tänään tulee? Te ette ole kyllä pettäneet mua tähänkään asti. Meillä on täällä tulkitsija. Did she say boss? I think we've got a larynx expert over here. Aika paljon kuuluu leikittelyä kiinteyden ja vuotavuuden välillä. Jodlausefektejä. Joo, wow. Mikä herkkyys, ihana. Tuo sovitus on tosi lumoava. Iskee primitiivisiin osiin minussa. Sekä sovitus että hänen äänensä. Miten tuommoinen ääni voi lähteä noin pienestä ihmisestä? Kaikki kuulostaa niin helpolta. No one could save me but you. Miten miellyttävä ääni. Kontra-alto? 15-vuotias? Mitä täällä tapahtuu? Minkälaiseksi hänen äänensä tosta vielä kehittyykään? Siis, wow. Ei niin kuin voisi uskoa, että tommosesta kehosta ja pienestä ihmisestä lähtee noin iso ääni. Ja mikä tulkitsija? Hän on niin kuin ikästään suurempi tulkitsija ehdottomasti. Tosi omanlaisensa. Kontrasti rintaäänen ja päääänen välillä on tosi hieno. Siirtymät rekisterien välillä on suorastaan maagisia. She's a young queen of expression. Definitely. Annan jotain tulkinnallisia esimerkkejä kohta, kunhan olen päässyt yli tämän soundin mutustelusta. Kuka mulle tulee poppismaailmassa mieleen tästä? Cher. Eiks tuukki?
vähän Cher-vipat tästä, mutta Cher on aika paljon vanhempi kuin Diana. Ihan himppasen. Ton ikäinen tyyppi ja tommonen soundi. Okei. Tosta soundista voisin ehkä sen verran sanoa, että se on selkeä artistinen valinta. Kieli on ylhäällä, suun takaosassa ja monilla ihmisillä, esimerkiksi mun tyyppisillä sopraanoäänillä, ton äänen tuottaminen saattaa olla vaikeaa, koska meidän sopraanojen äänet eivät välttämättä taivu niin luonnollisesti tai ole ainakaan niin pyöreän, lämpimän, täyteläisen sävyisiä noissa rekkareissa tai niin kuin noin alhaalla. Mutta hänen äänensä vaan valahtaa rennosti ulos, tulee tosi luonnostaan. Dianalta tämä tekniikka siis, se ei kuulosta pakotetulta, vaan hänen ääneltään. Tossa on paljon hienoja siirtymiä, niin kuin mä jo sanoinkin, sellaisesta vuotavasta päääänestä. Tommosesta soundista takaisin tällaiseen soundiin. Se ei kuulosta yhtään niin vakuuttavalta puhuttuna, mutta kuunnellaan kohta. Oliko se jossain minuutin kohdalla? Kopastaanpas. Tosta 0,50 on hyvä lähteä. Muistaakseni tässä kohtaa oli sellaisesta vuotavasta kiinteään siirtymä. Ja toivottavasti saadaan tästä kohtaa kiinni myös vähän hänen vibran käyttöään. Äänihuulet kytkeytyy. Class. Tuo Don't Wanna Fall in Love on mielenkiintoinen, koska hän sanoo sen melkein joka kerta eri lailla. Ihana. Class. Ihan erilainen lopuke. Ja sitten voitais miettiä lisää. Mennään 2 minuuttia apauttia rallaa. Täältä mä haluaisin... Muistaakseni tässä on hieno kliimaksikohta, missä hänellä ei ole enää sitä filtteriä, missä hänellä ei ole enää kieli siinä Cher-asetuksessa. Saadaan kliimaksikohta. Mennäänpäs vähän eteenpäin. Toho. Joo. Ja sitten, nyt on taas kielipaikoilla. Kuuntelepa, miten erilainen se soundi on tossa. Hieno. Sitten on taas kieli täällä. Joo. Tossa näkyy myös hienosti rento kaula. Rento naama. Tietysti tietynlaista ekspressiivisyyttä pitää olla. Ja miten hienosti hän kantaa itsensä. Katsotaan vielä kerran, tai onhan se nyt ihan tosi messevä. One more time. Nice. Suu. Leukatyöskentely. Rento liike. Todella hyvä lauluasento. Uploadit vähän hukuttaa, mutta
Jos koskaan mietit, mikä on vocal fry, niin tässä kohtaa löytyy semmonen aika ultimaattinen. Se on semmonen, jos oot kattonut The Ring-elokuvan. Kiva mauste käyttää esimerkiksi tämmöisessä kohtaa. Like a fire, and no one could save me but you. Oi vitsi. Ette kyllä pettäneet minua tälläkään kertaa. Wow, siis wow. Ihana kokemus. Diana ei ylenpalttisesti fillaile tässä kappaleessa. Teknillisesti tämähän ei ole ihan kauhean vaativaa settiä. Pieniä tyylittelyjä ja koruja, fillejä sieltä löytyi perustelluissa paikoissa. Tällaisen kappaleen voi helposti pilata tekemällä liikaa kaikenlaisia teknillisiä hifistelyjuttuja ja silloin sieltä lähtee helposti koskettavuus pois. Nyt mentiin tunne ja tulkinta edellä. Uskoin joka sanan, mitä Diana laulo. Teki mieli yhtyä laulamaan tähän performanssiin ja se oli todella jotenkin henkeä koskettava, jos näin voi sanoa. Dianalla on tässä selkeä rooli ja hän kantaa sen upeasti. Diana on upea esiintyjä. No mutta hei, teillä olisi varmasti antaa mulle vinkkejä johonkin vähän vilkkaampaan lauluun Dianalta. Olisi kiva kuulla jotain liikkuvampaa ja teknillisesti haastavampaa hänellä. Vinkkaa mulle jotain uutta Dianaa, vinkkaa mulle jotain uutta kuunneltavaa. Jutellaan tuttuun tapaan tuolla alhaalla ja nähdään sitten ensi viikolla taas, eikö vaan? Moi moi!